No niin, mitenkä Autodeskin sivulta ladataan ilmaisia opiskelijaohjelmia? Olen mennyt tämmöiseen www.autodesk.com kautta education tai sitten students.autodesk.com ohjautuu samaan. Täältä löytyy sign in kirjautumismahdollisuus ja sign in. Ja nyt jos mulla on toimiva tunnus, niin pääsen kirjautumaan. Jos mulla ei ole, niin tuosta pääsee luomaan tunnuksen. Sinne syötetään tiedot ja sitten odotellaan sähköpostia ja sen mukaan sitten jatketaan. Eli nyt mulla on tunnus Next. Mulla on salasana. Haluan pysyä kirjautuneena kirjaudun sisälle. Ja tässä pitäisi avata tämmöinen Education Community, josta sitten free software, ilmainen ohjelmisto, linkki. Tässä löytyy AutoCAD, mutta nyt mä haluan ladata Revit, niin otan tuosta. Valitsen täältä, että mikä versio luokassa on 2018, uusin olisi 2019 tällä hetkellä, kun tätä videota teen. Otan tuon saman kuin luokassa. Windows 64-bittinen englanninkielinen. Sitten vaan, jos mä haluan yhtä aikaa asentaa ja ladata, niin Install Now on siihen hyvä. Accept Install. Talletetaan jonnekin tämä, mikä sieltä tulee. Ja sitten se käynnistetään. Asennusohjelma käynnistetään näin. Sallitaan tehdä muutoksia, kyllä. Ja sitten odotetaan aika pitkä aika, niin tämä ohjelma tässä latautuu ja asentuu. Painaan Install-napista. Ja vielä sitten odottelua on tämän jälkeen luvassa. Sitten pienen odottelun jälkeen ilmestyy tämmöinen, missä kysytään, että mitä asennetaan. Niin tässä voidaan vaikuttaa. Tällä nuolilla saa tarkemmin katsottua. Tuolta onkin kaikki päällä. Ja täältä sitten on näköjään toi Finlandruksi siellä päällä. Mä en tiedä kuinka paljon toi edes hyödyttää, mutta ilmeisesti siellä on ihan hyvät ruksit. Eli sitten oikeastaan ei tarvi näihin puuttua sen kummemmin. Tämä mediakirjasto kanssa tulee. Sitten install. Ja taas pitää sitten odottaa aikansa, että tämäkin menee eteenpäin. Tässä välissä on sitten tämmöinen tuskastuttavan pitkä odottelujakso, kun 3,8 gigaa latautuu pikkuhiljaa jostain palvelimelta, mutta mä leikkaan sen tästä videosta pois. Vihdoin pitäisi olla valmista. Tämä kesti aika kauan. Sitten Launch Now. Ja ohjelman pitäisi tästä lähteä sitten käyntiin. No niin, nyt on saatu sitten ohjelma auki ja ainakin se tähän mennessä käynnistyi. Tietysti voisi aukaista vaikka ton esimerkkiprojektia vielä katsoa, että kaikki toimii. Mutta tämmöinen oli asennus, eli aika paljon tähän sai varata kyllä aikaa, muuten aika helppo homma.